Arvoisat kuulijat, kun luennon aiheena on puut, onko vaarana, että mennään metsään? Mennään metsään. Aloitetaan siis pienellä ajatusleikillä. Kuljemme metsässä, pihamaalla tai puistossa, jossa on meille tuttuja puulajeja. Miten tunnistamme ne ja erotamme eri lajeja edustavat puut toisistaan? Kun viime viikolla tällaista tunnistustehtävää yläkoululaisen kanssa teimme, totesimme puun lehtien olevan päätuntomerkkeinä. Talvella vastaava tehtävä olisi huomattavasti vaikeampi, kun lehtipuut pitäisi tunnistaa pelkän puun rakenteen, siis rungon ja oksien avulla. Mietin, että yksi mahdollinen apukeino lajien erotteluun voisi olla oksiston jakautumista kuvaavan keskimääräisen haarautumisluvun määrittäminen. Jos yhdessä puussa oksisto jakautuu risteyskohdassa yleensä 2 ja toisessa useimmiten 3 osaan, voidaan varmuudella sanoa puiden olevan eri lajia. Kuitenkin myös eri lajeja edustavat puut voivat haarautua keskimäärin samalla tavalla. Pelkkä haarautumisluku on siis, ainakin tässä esimerkkitapauksessa, liian karkea suure lajintunnistuksen kannalta. Luonnolliset puut toimivat oivana havainnollistajana myös matemaattiselle puukäsitteelle. Määritelmän mukaan puu on verkko, jossa jokainen solmu yhdistyy puun juureen yksikäsitteistä itseään leikkaamatonta polkua pitkin. Luonnolliset puut, suuretkin, ovat äärellisiä, mutta matematiikan ja sen sovellusten maailmassa on usein hyödyllisempää tarkastella äärettömiä puita. Määritelmämme soveltuu yhtä hyvin myös tässä tilanteessa. Sopivan etäisyysfunktion avulla voimme vaivattomasti siirtyä tarkastelemaan myös äärettömän puun äärettömyydessä määriteltyä reunaa. Edustamani tutkimusalan fraktaaligeometrian kannalta äärettömät puut ja erityisesti niiden reunat ovat kiinnostavia tutkimuskohteita. Edellä mainittu haarautumisluku on suorassa vastaavuudessa puun reunan fraktaaliulottuvuuden kanssa, joka puolestaan liittyy läheisesti muun muassa satunnaiskävelyihin sekä niiden määräämiin harmonisiin mittoihin. Mainittakoon, että puun reunan osajoukon harmoninen mitta kuvaa todennäköisyyttä, jolla juuresta alkava satunnaiskävely päätyy kyseiseen joukkoon. Erityisen ilmaisuvoimansa puut saavat, kun niiden avulla kuvataan geometrisia kappaleita avaruuksissa, joissa ei itsessään esiinny puumaista rakennetta. Tuttu esimerkki tästä on yksikkövälin jakaminen 10 yhtä suuren osaväliin. Nämä edustavat puun ensimmäisiä haaroja. Jatkamalla edelleen jokaisen osavälin pilkkomista 10-osiin voidaan jokainen yksikkövälin piste asettaa vastaavuuteen symmetrisen kymmenpuun reunapisteen kanssa. Tällä tavalla tulemme muodostuvan puun avulla esittäneeksi yksikkövälille kuuluvat reaaliluvut jo koulusta tutussa desimaalimuodossaan. Samantyyppinen symbolinen puurakenne ja tätä vastaava yleistettyjen sisäkkäisten välien perhe on mahdollista muodostaa missä hyvänsä riittävän säännöllisessä metrisessä avaruudessa. Edellä kuvailtu kymmenpuu, samoin kuin sen kuvaama yksikköväli, lukeutuvat säännöllisiin deterministisiin rakenteisiin. Näiden ohella matematiikan sovellusalojen ja myös matematiikan sisäinen kysymyksen asettelu on viime vuosikymmeninä kohdistunut yhä enenevässä määrin erilaisiin satunnaismalleihin. Syy tähän ilmenee jo alussa tarkastelemassamme esimerkissä. Luonnossa jokainen puu ja kasvi on oma yksilönsä, jonka muotoon ja rakenteeseen ympäristö- ja kasvuolosuhteet, siis satunnaisuus, vaikuttavat geneettisesti määräytyvän lajityypillisyyden ohella. Erityislaatuisen geometriansa vuoksi puut tarjoavat luontevan alustan satunnaisgeometrialle. Toisaalta riittävän yksinkertaisen, jotta tutkimus ylipäänsä on mahdollista. Toisaalta kuitenkin niin rikkaan, että sen avulla on mahdollista muodostaa malleja, jotka ovat tarkoituksenmukaisia myös sovellusten kannalta. Erästä eniten tutkittua satunnaismallia kutsutaan perkolaatioksi. Kuvaan sen edellä käsitellyn kymmenpuun tilanteessa. Valitsemme aluksi todennäköisyysparametrin 0 ja 1 väliltä. Tämän voi myös ajatella eräänlaisena energia- tai lämpötilamuuttujana. Olkoon se tässä meidän esimerkissämme tasan puoli. Tämän jälkeen jokaiseen puun kaareen liitetään toisistaan riippumattomat kolikon heitot. Jos kolikon heiton tulos on kruuna, kyseinen kaari poistetaan puusta, muussa tapauksessa kaari saa jäädä paikalleen. Lopuksi
Siis äärettömän monen kolikonheiton jälkeen jäljelle jääneet verkon osat muodostavat satunnaisten puiden metsän. Jokainen tämän metsän puu on jakautunut samalla kyseiselle perkolaatiopuulle ominaisella tavalla, joten lajityypilliset ominaisuudet voidaan selvittää tutkimalla sen satunnaisen puun jakaumaa, joka sijaitsee alkuperäisen kymmenpuun juuressa. Ensimmäinen luonnollinen kysymys liittyy metsän kasvuun. Ovatko metsän puut äärellisiä vai onko joukossa myös äärettömiä puita? Prosessin nimi perkolaatio liittyy tähän. Osoittautuu näet, että lämpötilaparametrin ollessa riittävän suuri tapahtuu kaikille kahvin ystäville tuttu perkolaatioprosessi. Jos puuta ajatellaan putkistona, tämä tarkoittaa sitä, että perkolaatiopuun juureen kaadettu vesi pääsee valumaan alkuperäisen puun äärettömyysreunalle. Tässä kohtaa huomautan, että kielikuva muuttuu ymmärrettäväksi, jos teette kuten minä ja kasvatatte puita ylhäältä alaspäin. Luonnossahan asia taitaa yleensä tapahtua toisin. Unohdamme nyt äärelliset puut, koska niitä vastaava geometrinen rakenne on tyhjä joukko. Vastaavasta syystä siirrymme kesästä talveen riisumalla puut lehdistä. Poistamme siis induktiivisesti ne puun solmut, joiden asteluku on 1. Olemme nyt määritelleet puuperkolaation säännöllisissä puissa satunnaisprosessina, joka tuottaa juurettuja, lehdettömiä, äärettömiä puita. Vastaavaa geometrista rakennetta, yksikkövälin, tason tai korkeampiulotteisen avaruuden osajoukkoa kutsutaan fraktaaliperkolaatioksi. Sen kokoa kuvaava suure fraktaaliulottuvuus määräytyy satunnaispuun haarautumisluvun perusteella. Mitä suurempi on valitsemamme todennäköisyys tai lämpötilaparametri, sitä suurempi on puun haarautumisluku sekä vastaavan fraktaaliperkolaation ulottuvuus. Fraktaaliperkolaatio on eräs keskeisimmistä fraktaaleihin liittyvistä satunnaisgeometrisistä malleista. Sillä on useita sovelluskohteita esimerkiksi harmonisessa analyysissä, additiivisessa kombinatoriikassa, dynamiikassa ja matemaattisessa fysiikassa. Fraktaaliperkolaation ja muihin vastaaviin stokastisiin fraktaalimalleihin liittyvä tutkimus on keskeisellä sijalla myös omassa työssäni. Annan tästä esimerkin. Ajatellaan, että metrin pituinen yksiulotteinen kappale, esimerkkinä voisi olla tämä kravaatti, taivutellaan ympyrän sisäpuolelle. Vaikka tähän pöydälle tai tuohon lattialle sovitaan, että myös saksien käyttö on sallittua. Nyt tässä yhteydessä kuitenkaan riisu kravaattia tai ala saksimaan sitä, mutta voitte mielessänne kuvitella tilanteen. Sitten tähän ympyrän reunalle asetellaan pistemäinen valonlähde, jolloin tästä kravaatista muodostuu varjo tänne ympyrän reunalle. Varjon pituus vaihtelee valonlähteen sijoituspaikan mukaan. Tarkastellaan nyt hieman yleisempää kysymystä. Kuinka pieni voi olla kravaatin pituisen joukon keskimääräinen varjon pituus? Jos idealisoitu kravaatti kääritään tiukalle rullalle, voidaan varjon pituus saada miten pieneksi tahansa, mutta ei koskaan nollaan. Jo yli 100 vuotta sitten Abram Besikovic kuitenkin osoitti, että on olemassa myös joukkoja, joilla on positiivinen pituus, mutta joiden varjo joka suuntaan on nollamittainen. Jos tällaista nollavarjoista joukkoa arvioidaan piirtämällä sen jokaisen pisteen ympärille R-säteinen ympyrä, syntyvien ympyröiden yhdiste muodostaa joukon, jonka varjon pituus on sitä lähempänä nollaa, mitä pienempi kyseinen säde on. Kuinka nopeasti tällaisen yksiulotteisen fraktaalijoukon pullistuman varjon pituus sitten vähenee? Pertti Mattilan vuonna 1990 todistaman tuloksen mukaan R-pullistuman keskimääräisen varjonpituuden on oltava vähintään luvun R-logaritmin käänteisluvun suuruusluokkaa. Kysymystä on tämän jälkeen tutkittu aktiivisesti, mutta tarkkaa kaavaa varjonpituuden suppenemisnopeudelle ei ole aiemmin onnistuttu määrittämään. Vielä julkaisemattomassa työssämme Alan Changin ja Pablo Smerkinin kanssa löysimme tarkan kaavan tason yksiulotteisen fraktaaliperkolaation varjonpituuden vaimenemisnopeudelle. Tulos kattaa myös fraktaaliperkolaation Alfors-säännöllisen muunnelman ja ratkaisee näin Peresin ja Solomiakin vuonna 2002 esittämän avoimen ongelman. Palataan sitten vielä alussa mainittuun lajintunnistusongelmaan. Matemaattisten puiden tilanteessa lajintunnistus tapahtuu sopivien geometristen invarianttien avulla. Puut, jotka voidaan asettaa suoraan vastaavuuteen toistensa kanssa käyttämällä riittävän säännöllistä geometrista kuvausta, määräävät oman puulajinsa. Erään luontevan kuvauskokoelman muodostavat kvasi-isometriat.
Puut kuuluvat samaan lajiin, jos niiden välille voidaan muodostaa sellainen kuvaus, että minkä tahansa kahden solmun kuvapisteen välinen etäisyys on verrannollinen solmujen alkuperäiseen etäisyyteen additiivista vakiota lukuun ottamatta. Perkolaatiopuiden tilanteessa lajintunnistusongelma on vastikään ratkaistu. Tutkijat Atreja ja Trossait ovat kehittäneet menetelmän, jonka avulla voidaan osoittaa samalla lämpötilaparametrilla määritettyjen perkolaatiopuiden keskinäinen kvasi-isometrisuus. Puiden geometristen realisaatioiden eli fraktaaliperkolaatioiden yhteydessä kvasi-isometria on luontevaa korvata geometrisen analyysin peruskäsitteellä eli kvasisymmetrialla. Tällainen kuvaus voi kutistaa tai venyttää alkuperäistä kappaletta säilyttäen kuitenkin sen geometrisen muodon. Arvoisat kuulijat, jätän kotitehtäväksi ongelman, johon pyrimme myös tutkimusryhmässämme vastaamaan. Ovatko satunnaisen metsän äärettömien puiden geometriset realisaatiot samaa lajia? Ovatko ne siis kvasisymmetrisesti ekvivalentteja keskenään? Kiitos.